Joo, tää on Espoon kaupungilta vuokrattu tällainen puutarha. Palsta. Toistakymmentä vuotta tätä on viljelty ja nyt kaupunki suuressa viisaudessaan on päättänyt, että ei suosita tällaista luonnonmukaista viljelyä. Tänään ollaan nähty jo kevään ensimmäiset pörriäiset. Kiitos sen, että minun palstallani on enemmän pörriäisiä kuin muilla yhteensä. Juuri sen luonnonmukaisuuden vuoksi. Ja nyt kaupunki on päättänyt, että on huonosti hoidettu. Etualalla näkyy punaherukkaa, viherherukkaa, mustaherukkaa, karviaispensasta. Ihan edessä karhun vatukkaa, kriikunapensaspuu. Ja molemmilla sivuilla vadelmapensaita, jotka ovat vielä viime vuoden versot ovat siistimättä, että niitä siellä näkyy. Et yleensä mä harvennan jätän semmoisen 8 tainta neliölle. Niin oli sitä mieltä, että tää on väärällä tavalla hoidettu, että sä oot tätä biodynamista kasvatusta harrastanut. Joo, tässä. tää ei tykätty, että täällä on siankärsämöä ja nokkosta. Eikö ne niinku kuulu tänne? No ne kuuluu Suomen luontoon ja ne kuuluu ruokapöytään ja vähintään mausteeksi tai teehen. No niin, mullakin. Mutta ilmeisesti Espoon kaupunki katsoo, että ne on rikkaruohoja. Joo. Rikkaruoho on venyvä käsite. Ja ne niinku luokitteli tän kaatopaikaksi. Jotakuinkin. Joo. Ne varmaan käy sitten vaan ravintolassa syömässä. Ne ei tiedä mistä se tulee. Tietääkö mistä lehmänmaito tulee? Mennään katsomaan mitä täältä löytyy vielä. Otin nuo suojat pois, niin siellä on sitruuna melissä näköjään vihertää jo niin iloisesti. Niin. Sitten näistä siinä on timiamikin näyttää olevan ihan hengissä. Ja tuolla oli salvia ja salviahan, kenen puutarhassa kasvaa salvia, se ei kuole koskaan. Eli tässä on vielä vuosikymmeniä jäljellä. Tässä on rakuunasta ei paljon näy, mutta eiköhän se sieltä ala, on siellä jotain tuommoista vaaleita versoa. Näyttäisi rosmariinikoivusta. Joo. Sieltä ne lähtee nousemaan, mutta saa nähdä ehtiikö korjata vaikka omaan pihaan. Joo. Ja mitähän onkohan sisiliskot jo herännyt talviunin? Käydään. Suku asunut niin kauan kuin mä oon ollut täällä, eli toistakymmentä vuotta. Ja sieltä ne aina tulee köllöttelee joka vuosi. Siellä on pieniä semmosia tulitikun kokoisia vipeltää. Ja Taitaa olla horroksessa vielä. ne on vielä horroksessa, mutta tämmöisiä ilmoja kun tulee, niin kohta ne alkaa se Niin jo, pilkistellä. aurinko paistaa. Että on väärin hoidettu. Tää on nyt huonosti hoidettu. Joo, niin kun ei ole biolaa Joka laitettu paikkaa tai käy. mitä ne on, kemiraa. Se on ihan luonnonmukaisesti viljelty ja kasvatettu ja hoidettu. Siinä on hyönteishotellikin. Ja sitten on ihan itse tehty hyönteishotelli täällä. Niin joo. Sen mä oon tehnyt ihan itse. Joo, se on. Tuolta ruokoa keräämässä. Ja Joo. pörriäiset tykkää. Joo. Ilman niitä ei Ilman mikään niitä, kasva niin eikä kohta elä. ei ole ruokaa koko Joo. ihmiskunta. Lähtee on planeetalta koko väki. Niin ne sitten lunasti sulta pois tän. Tai käyttöoikeuden otti. Joo, ne otti käyttöoikeuden. Joo. En ole näitä pietaryrttejäkään syksyllä katkonut, jättänyt ne Sitten tähän täällä on tällaisia, rumasti törröttämään. täällä on tällaista talvitörröttäjä. teholla viljeltyä aluetta kanssa. No ne on semmoiset, siinä on laitettu 3 palstaa yhteen, kun pitäisi olla erillään kaikki. Joo. Hän oli saanut jotenkin onnistunut hoitaa itselleen 3 palstaa. Joo, ja lannotteita on laitettu En ole niin, ikinä että nähnyt kuokkivan mitään, mutta rikkaruoho ei näy, että en ole nähnyt kyllä yhtä ainoata hyönteistä siellä. Että voi olla, että jotain myrkkyjä siellä on käytetty. joo. Mutta hekin saivat kyllä kenkää, mutta näilläkin on niinku funktio olemassa näille, että nämä on talven törröttäjiä. Täällä on tiklit käynyt syömässä näitä. Joo, totta.
täytyyhän niillekin jättää talveksi jotain ruokaa. Nytkin oli lunta sen verran, että... Niin paitsi jos laittaa kaiken betonista. Sitten Niin. ei tarvitse. Joo. Tonttu on kuukahtanut pakkaseen ja Voi se. ankkakin on kärsinyt, mutta Siitä pitäisi antaa vielä erikoisrapsut. kyllä. Miten tällaista? Ei kun noista tulee hyviä ruukunsirpaleita, laitetaan Niin ne tulee. salaojaksi Joo. isoihin ruukkuihin, jos sitä ruvetaan siirtymään täysin ruukkuviljaa. Joo. Ruukuissa saa pihalla sentään viljaa. No sitä ne ei tule valittaa. Mm. Eikä joku keksi vielä siihenkin joku ihme älynväläyksensä. Ihme kun ne ei ole tuolesta valittanut. Perkele tänne ei tultu istumaan. Joo, semmoista. Täällä Espoossa. Tämä maan on kauan. Että nää sais vietyä omaa pihaan. Niin. Niin ne meinasi, että tää pitäisi niinku myllää ihan ympäri koko alue joka syksy. Joo, samalla lailla kuin Eli tuolla. tapetaan kaikki pensaat, muut Ei, kyllä monivuotiset. monivuotiset saisi olla. Aha, joo. Mutta kun tuolla on esimerkiksi piparjuurta, joka on monivuotinen, niin enhän mä niitä ala sieltä joka vuosi kaikkia kaivamaan ylös. Eikö sä Kasvaa tarkoitus, että se vahvasti. kasvaa? Niin. Se on siellä. Joo. Et siellä sitten joku mielenterveys kärsi tosta, että täällä on vähän heinää, joka kuuluu kans ihan hyvin tähän niinku Joo, kasvuympäristöön. vuohen putkea on, Joo. mutta sitten kun oikein nälkä yllättää, niin vuohen putkeakin voi käyttää ravinnokseen. On ihan hyvä salaatti. Joo, niinpä muuten onkin. Joo. Joo. Kai siellä on joku saanut kaverillensa sitten palstan, kun on pitänyt keksimällä keksiä syy, että saadaan häädettyä. Eikö sitä sanota korruptioksi? Se on semmoista vai onko se nepotismi? Niin, jos on sukulainen. Niin. Joo. Mutta Suomessahan ei tunnetusti ole korruptiota. Ei, joku taas Suomi on maailman onnellisinta kansaa, niin täällä hymyillekin annetaan persettä. Ja se hallituskin on päättänyt, että 100 000 työtöntä saa työpaikan, niin ne meinaa hilvetinmoisen bordelin perustaa, missä käydään tätä rikkaille persettä, niin kaikki on töissä. Joo. Niin, ja sitten Persuta ehdotti, että nämä asunnottomat, niin niille ei saa, siis työttömille ei saa antaa asuntoa. Niin mennään se sitten, kun joutuu työttömäksi, niin menettää kämppäänsä. Niin. Ei kun töihin vaan, mutta mihin töihin? Just Ei kun persettä myymä sinne eduskunnan perustamaan bordelliin. Niin kaikille Niin, se on löytyy. pakko, joo. Aina joku on niin kieroutunut, että panee jotain perseeseen. Kyllä. Joo. Onnea vaan yrityksille.